No niin, hei vaan sinne Heippa. Ruudun toiselle puolelle ja hyvää alkanutta viikkoa. Tänään ollaankin sitten Reisivatsa Peppujuupa parissa. Ja pitemmittä puheita, niin lähdetään saman tien. Toivottavasti olet lämmitellyt hieman siinä, jos et ole, niin tässä alkuun tulee kyllä semmoisia liikkeitä, että varmasti tulee lämmin. Lähdetään tekemään ensi askellusta eteenpäin, tehdään molemmat puolet vuorotellen. Ja toinen jalka sinne mattoon kiinni ja toinen astuu eteen ja täältä suoraan taakse askel. Kädet voi olla täällä vyötäröllä, niin kuin Jaana tuossa tekee, tai sitten jos haluat, niin kädet voi liikkua siinä liikkeen mukana eteen ja taakse. Ja aluksi pidä semmoisena aika pienenä se liike, ei tarvi vielä viedä sitä kyykkyä syvälle, vaan pieni liike. Huomioi sun ryhti, eli ei lähetä kallistua sinne eteen tai taaksepäin, vaan keskivartaa suorana, pää ylöspäin. Hyvä, nyt syvennäpä liikettä, sama puoli vielä syvälle, alas. Muutama kerta näin. Ja viimeisen kerran vielä. Ja hyvä, vaihdetaan puolta samaan toiselle puolelle. Pieni askellus ensin. Sä sai jo hengittää. Kyllä. Ja ei ole nyt mitään toistomäärää, vaan mennään vähän fiiliksen mukaan. Elikkä vartti näin. Tää on hyvä liike. Ja syvennä. Alas. Haastaa myös vähän tasapainoa. Kyllä. Ja viimeinen. Ja heti kun sanoit, rupesi tasapaino heittää. Hyvä, ravistele jalat. Olipa hyvä liike. Sitten meillä on vähän lisää semmoista hengästyttävää jumppaa. No. Elikkä tehdään auki kiinni hyppy. Auki ja kyykistyt alas. Yhteen ja taas. Ja sormet käy matossa. Peppu alas. Tee vielä 3, 2, viimeinen. Hyvä. Ja ravista. Sitten mennään lattiaraja istumaan. Toinen jalka suoraksi, toinen koukkuun, selkä suoraan. Ja tuo tää koukkujalka ihan lähelle varten. Reisirintaa. Kyllä. Ojenna tää toinen jalka suoraksi ja lähde tekemään pientä nostoa ylös. Etureisi on nyt meillä kohteena. Ja muista tässä, että jos selkä on pyöreä, niin se ei tunnu siellä, missä pitäisi tuntua. Päällä kunnolla ylös. Joo, niska pitkänä, rinta ulos. Etureisi tekee töitä. Rupeako tuntuu? No tuntuu. Mutta hymyillään silti. Tässä on oppinut vähän näyttelijälahjojakin sinne samalla. Ja vielä 3, 2 ja kerta vielä. Hyvä. Toinen puoli. Taas jalka ihan koukkuun lähelle vartaloa. Toinen jalka suoraksi ja pieni nosto. Oho, miten se tällä lailla lähti? Ja tarkkana taas, ettei selkä pyöristy. Jos se helposti lähtee, kun rupeaa tuntua etureisiä, niin tuntuu, että sitä lähtee auttaa sitten kropalla. Ja päälläkin ylhäällä, niska pitkänä, kuvittelet, että sulla on se kruunu päässä. Kruunu ylös. Wow. Ja 3, 2 ja kerta. Hyvä. Etureijat löytyy. Vatsat. Aloitetaan selinmakuulta.
meillä on vatsarutistus niin, että laita kädet sinne pään alle tai pään viereen koukkuun, mutta koko selkä ja päälaki lattiassa kiinni. Jalat koukussa, noin 90 asteen kulmassa polvista, ja lähde rutistaan polvia ylös ja alaselkä irti lattiasta. Ja takaisin varpaat käy koskettaa siellä lattiaa ja uusi rutistus. Rullaat polvia kohti leukaa. Ja alas. Rutista ja alas. Selkä pysyy matossa. Ja mieti sitä 90 asteen kulmaa. Pohkeet ei aivan osu sinne reisiin, takareisiin. Nyt pitäisi alavatsalihakset olla töissä. Kyllä. Ainakin itsellä on jo. Ja muista hengittää. Ai niin. Nenän kautta sisään. Suun kautta ulos. Reidet rintaan ja puhalla ulos. Eikö niin? Kolme vielä. Kaksi. Ja viimeinen. Nyt rullaa oikein ylös. Loistavaa, ja jätä jalat alas. Avaa sitten jalat jalkapohjan lattiassa, avaa polvia auki. Ota tämmönen pistooliote käsiin. Ja nyt me lähdetään osoittamaan pistoolia sieltä jalkojen välistä, sitten sieltä vasemmalta puolelta, taas keskeltä ja nyt oikealle. Eli kaikki suunnat. Pidä koko ajan hyvä tuntuma siellä vatsoissa, eli älä päästä sieltä rennoksi alas ylävartaloa, vaan koko ajan jännitettynä ylävartalo. Ja kurota niin pitkälle sormia kuin pystyt. Sekä siellä keskellä että täällä sivussa. Hyvä liike. Tuntuu taas koko vatsaa ulos. Joo, tässä tulee vatsalihasliikettä vähän joka suunnasta. Kohdistuu sitten meidän vatsalihaksi paljon monipuolisemmin kuin pelkästään se suora nosto. Ja kaula- ja niskalihakset vahvistuu kans. Ja muista hengittää. Ja viimeiset 6 nostoa. 5, 4, 3, 2, 1 ja vielä kerta. Hyvä. Charlieninkin. Sitten meillä tulee sellainen pingviiniliike, eli aseta kädet sivulle. Ne on irti lattiasta, mutta ei kuitenkaan täällä ylhäällä, vaan aika lähellä. Lähellä lattiaa. Ja täältä me nostetaan ensin ylävartalo irti lattiasta. Ja sen jälkeen lähdetään vuorotellen kurottaan vasenta kättä sinne vasenta kantapäätä kohti, oikeaa kättä oikeaa kantapäätä kohti. Ja huomaa, koko ajan on yläselkä irti lattiasta. Ja alaselkä. Ja alaselkä lattiassakin. Ja tässä taas hengitys. Hengitys tärkeä. Aina kun rutistat sivulle, puhalla ulos, keskellä veto. Hyvin ja polttelee siellä vatsoissa. Kyllä. Tämä on taas niitä 3 vartia jumppaliikkeen. Tehdään vielä 4, 3, 2. Ja viimeiset, niin pitkälle kuin saat, ylös sinne kantapäähänsä. Loistavaa. Ja pieni taputus vatsoille. Ja käänny sieltä sitten. Itse asiassa, no aloitetaan täältä. No, kerran nousti. Kerran nousti ylös. Pakarapotku.
Tässä on vähän vaihtoehtoja. Voit asettaa kyynelpäät tai kyynärtaipeet sinne lattiaan. Tai jos haluat tehdä täältä, voit tehdä myös täältä. Me laitetaan kyynärtaipeet lattiaan saajaan vähän pitempi liike tuonne pakarapotkuun. Toinen jalka kerralla lähden nostamaan polvi ylös niin korkealle kuin saat. Sen jälkeen vie jalka ristiin maassa olevan jalan päältä. Takas ylös ja alas. Sama puoli. Ylös, ristiin, ylös, alas. Yritä pitää selkä paikallaan liikkeen ajan. Tässä saataisiin vatsalihaksilla tehdä töitä. Kyllä. Ja korkealle ylös. Ja nyt me harjoitetaan meidän pakaralihaksia, joten ajattele sitä liikkuvan jalan pakaraa. Sä rutistat, supistat pakaralihaksen, kun jalka nousee ylös. Ja muutama vielä tälle puolelle. Viimeinen toisto tälle puolelle. Ja hyvä, vaihda. Toiselle puolelle sama. Nosto. Laske alas ristiin. Ylös ja alas. Ja selkä mahdollisimman paikallaan. Saako Jaana tuntumaan? Saa. Hyvä. Se on just niin tärkeää, että sä rutistat siellä peppulihaksilla ja nostat riittävän korkealle. Juuri näin. Joka kerta nosto. Keskity siihen nostamiseen. Ja muutama vielä tälle puolelle. Ja niska pitkänä. Vai? Ja hengitä. Kyllä. Tässäkin saa hengittää. Yllättäviä liikkeitä. Ja laske alas. No niin, mennään takaisin sinne selimakuulle. Hyvä käydä liikaa. On. Lantion nosto, ja nyt saat asettaa jalat. Ne on vierekkäin, mutta ne ei ole ihan hirveän kaukana, vaan laitapa jalkoja lähemmäs toisiaan. Ja tästä me lähdetään nostamaan lantio ylös. Jätä ylös ja avaa polvet auki, lantio ylhäällä korkealla. Polvet takas yhteen ja alas. Ja koko ajan, älä päästä siellä alhaalla selkää rennoksi, vaan koko ajan pidät puristuksen pakarassa ja lantio nousee ylös, polvet auki, yhteen ja alas ja selkä pysyy irti lattiasta. Ja koko ajan pidät supistuksen siellä pakarassa. Myös tässä vaiheessa, kun peppu tulee lähelle lattia. Hyvä liike. Todella hyvä liike. Ja siinä kun avaat polvia, niin nyt mieti, että joku vastustaa sun polvien avausta. Sun pitää rutistaa niitä auki, auki, auki. Yhteen. No kyllä vastustaa lonkat. Ei aukia. Tee vielä yksi. Ja sitten saat päästä sinne alas. Viimeinen liike pakaralle. Tehdään edelleen lantion nosto. Nyt me nostetaan toinen jalka suoraksi ylös. Jos sulla on vasen jalka ylhäällä, keskity oikeaan pakaralihakseen, eli siihen, joka on koukussa lattialla, sen jalan pakaralihakseen. Ja lähden nostaa. Ylös ja alas. Ja huomaa, että nyt ei tuo peppua lattiaan kiinni. Lähelle lattiaa, mutta ei aivan kosketa lattia pakaralla. Ja ylös. Suora jalka nilkasta koukussa. Kurota kantapäätä ylös.
Tähän voi laittaa nastoja tuonne pepualle, niin tulee muuten nostettua ylös eikä me liian alas. Varmaanko kerran? Tee vielä 3. 2. Viimeinen. Ja alas vaihe puolta. Ja lähden nostaa. Nilkasta koukussa se suora jalka. Ja koukkujalka, joka tekee nyt työn, ei käy lattiassa asti, vaan lähellä lattiaa ja heti ylös. Nosta lantio korkealle. Kantapäätä kohti kattoa. Ja viimeiset 4, 3, 2, oikein ylös. Ja viimeinen ylös, ylös, ylös. Ja laske alas. Loistavaa. Pyöräytä sieltä istumaan. Ja tätä tosiaan voi jatkaa sen muutaman kierroksen vielä samoilla liikkeillä. Ja taas voi toivoa, että väri on vaihtunut. Kyllä. Valkoisesta punaiseen. Hei, ja huomenna sitten meillä olisi sukkahousu kuminauha tuolijumppaa. Eli jos sulla niitä ylimääräisiä sukkahousuja siellä on, niin ota ne käyttöön, ei ole pakko olla niitä kuminauhoja. Mutta jos on kuminauhoja, niin nekin käy. Eli 2 kuminauhaa, toinen lenkki ja toinen avonainen pitkä kuminauha. Samoin sukkahousut on, toiset on lenkkinä ja toiset on auki, plus sitten tuoli mukaan. Katsotaan, mitä me saadaan aikaiseen niillä. Kyllä. Huomiseen. Huomiseen. Heippa. Hei.